katsoja, tervetuloa peliryhmäohjelman pariin. Minä en ole Markus tai Pasi. Kuten on tässäkin ohjelmassa käyty usein läpi, Capcom on vastuussa monista parhaista Disney-aiheisista tasoloikista, mitä oli nähty 8-bittisillä konsoleilla. Kuitenkin Disney-tasoloikat jatkui aika loistavina tuonne 16 bitin alueellekin. Nimittäin Super Nintendolla muista pelanneeni hienoja pelejä, kuten Disney's Pinocchio tai Disney's Aladdin. Ne olivat erittäin upean näköisiä kokemuksia ja aina kun valitsin vaan ilmaiseksi, kun olin video Ohjelmassa töissä, otin vain hyllystä jotain kivaa tasoloikkameininkiä kotiin, niin aina olin erittäin innostani, jos oli Capcomin tekemää Disney-tasoloikkaa. Ne näytti kauniilta, ne oli silloin parhaimman näköisiä pelejä, mitä olin nähnyt, ja ne oli lähimpänä piirrettyä elokuvaa, mitä tuohon aikaan videopeleissä näki. Kyllähän Sega Mega Drivellakin tai Genesiksellä, kuten se rapakon takana tunnetaan, oli näitä Disney-aisia pelejä. Yksi niistä on nimeltä Castle of Illusion, ja tällä kertaa olisi arviossa sen HD Remake-versio. Castle of Illusion alun perin ilmestyi vuonna 1990 tälle mustalle konsolille, Segalle. Ja tämä remake-versio taisi ilmestyä tuossa syyskuussa 2013 sekä PlayStation Networkiin että Xbox Live Arcadeen. Samaan tapaan kuin DuckTales on myös tämä peli saanut paljon runsautta ja lihaa ympärilleen. Tarina on ehostettu ja sitä on viety eteenpäin sellaisiin sfääreihin, mitä ei voinut tavoittaa silloin 90-luvulla ollenkaan. Tarina on pysynyt kuitenkin edelleen täysin samana tässä pelissä. Tässä on ilkeä noita Miserable, joka näyttää kummasti täältä Lumikkeen 7 kääpiötä elokuvan pahalta haltijalta. Tätä olisi siis ollakin sama tyyppi, en nyt niin muista näitä animaatioklassikoita. Miserable menee ja kaappaa Mikin irvokkaan tyttöystävän Minnin ja yrittää varastaa sitten ilmeisesti Minnin kauneudelta jotain siihen kateuteen. Se liittyy. Ulkonäköpaineita on myös satu maailmassa. Peliin on liitetty mukaan myös kertoja ääni. Ihan miellyttävä Satu sitä kertoilee, mitä Mikki tekee ruudulla, ja se mitä Mikki tekee ruudulla on, että hän käy keräämässä 7 taikagemiä, joiden avulla sitten hän pääsee voittamaan Miserablen viimeisessä vaiheessa. Alkuperäisessäkin pelissä oli jonkinnäköisenä aloitusruutuna tai keskuksena linna. Tämän tiedän, koska katsoin YouTubesta vähän matskua tästä originaalista Castle of Illusionista. Ja itse asiassa tässä tämä linna on paljon mahtavampi. Se muistuttaa oikeastaan Super Mario 64:n linnahubia. Ja siellä on ovia, jotka vaatii tietyn määrän timantteja, että niistä pääsee sisään. Näitä timantteja totta kai kerätään leveleistä. Ja timantteja kertyy aika helpolla, ja sitten voisi luulla, että niin, koska niin paljon timantteja on aina tilillä, niin pääsi sitten itse valikoimaan muitakin ovia, eikä tarvitsisi mennä siinä järjestyksessä, miten ne on ladottu sinne linnaan, mutta näin ei ole, koska jokaisen vaiheen jälkeen saa yhden erivärisen taikatimantin, joka sitten avaa vasta seuraavan levelin, jonne pääsee. Eli tämä on aika lailla ennalta kirjoittu, miten pystyt etenemään tässä, mutta eipä se haitannut. Levelit ovat kuitenkin niin kaunista katsottavaa ja sillä ei ole väliä, missä järjestyksessä ne pelaa. Luonnollisesti tasoloikkatyyliin jokainen vaihe on jaettu 3 alavaiheeseen ja viimeisessä levelissä on aina pomotappelu. Pomotappelut on aika lepposia, itse asiassa vaan kerran joudun sellaisen tilanteeseen, että joudun ottamaan useamman kerran sitä uusiksi, pelasin normaalilla pelin läpi. Ne on ennen kaikkea hauskoja ja muutenkin pelin koko rytmi on sellainen, että se ei pelota ketään. Siitä voi saada myös riepuja. Peli on lyhyt. Ja sitten kun se on vielä helppo, niin se on nopeasti läpäisty. Me vaimokkeen kanssa sitä pelattiin, koska hän toivoi, että olisi jotain mukavaa pelattavaa meillä yhdessä. Ja sitten imaisin tämän tammikuun alesta PlayStation Networkista ja tykkäsi kovastikin tästä pelistä, mutta itsekin olen yllättynyt, miten nopeasti tämä ilo oli sitten ohi. Se, mikä säästää helppoa vaikeustasoa, on helppo ohjaus. Mikkiä ohjataan helposti vaan analogitatilla tai ristiohjaimella ja nappeja käytetään vaan 2. Toisella hyppää, toisella heittää randomeita esineitä. Ja tää on oikein mukavaa sunnuntai-pelaamista löhävässä asennossa. Sitten kun on helppo tunnelma ja helppo pelattavuus, niin on myös helppoa silmille. Castle of Illusionin HD remake. Tää on 2,5D-grafiikaltaan erittäin kaunis, erittäin värikäs, erittäin ihanan syvä. Hyvä efekti siinä on, siis tää on aivan upean näköinen peli. Musiikki on kivan Disney-mäistä ja hempeä ja leikkisää, juuri sitä mitä odottaakin tällaiselta sunnuntai-tasoloikka hyppelyltä. Visuaalista karkkia todella. Tämä sanottuani, olen antanut teille vähän risuja ja ruusuja tästä pelistä, niin mä voin sanoa, että
Jos on siellä PlayStation Network tai Xbox Live Arcade-tilillä muutama euro sivussa ja tämä osuu hyvään alennukseen, niin kyllä mä suosittelen katsomaan ihan yhtään sitä old school tasoloikkameininkiä näin niin kuin HD-remakein muodossa. Tämä on viihdyttävä tekele, jonka parissa viettää pari iltaa tai yhden illan, jos on sellainen himopelaaja, jolla on aikaa istua sen koneen ääressä. Mikä ettei, jos teillä on perheessä pienimpien, tykkää varmasti katsoa tätä mukavaa seikkailua, joka ei ole pelottava, vaan se on justiin sitä ihanaa fantasiaa, mitä Disney parhaimmillaan pystyy tarjoamaan katsojille. Eli Castle of Illusion HD remake on aika kiva juttu ja suosittelen kyllä testaamaan tätä jossain muodossa. Olipas kiva päästä taas peliryhmän pariin. Ensi kerralla joku muu kertoo teille asioita joistain muista jutuista, mutta kuten aina, minä päätän jakson tähän ja sen on teille, että minä rakastan teitä. Nähdään ensi kerralla.